Ja tervetuloa viimeiseen Disneyland Pariisi vinkit videon pariin. Siis voitte sitten uskoa, että nyt on niinku viimeisen videon aika. Silloin kun te katsotte tätä, niin mä oon jo Pariisissa. Niinku, mitä? Mä aloitin tämän sarjan joskus niinku, mitä? 100 päivää sitten. Ja nyt me ollaan jo niinku loppupeleissä tämän kanssa. Mä en kestä oikeesti. Mä oon niin odottanut tätä reissua. Ja ennen kuin kukaan kysyy, niin tietenkin tulee paljon videoita samalla tyylillä kuin viimeksi. Me ollaan taas maanantaista perjantaihin reissussa, joten ensi viikon maanantaina, eli viikko siitä, kun tää tulee, te saatte taas Disneybound lookbookin. Sen jälkeen tulee 5 päivää vlogeja, jokaiselta päivältä oma vlogginsa, ja sitten tulee ostosten esittely, joten taas tulee viikko pelkkiä Disneyland Pariisi-videoita ensi viikolla, joten olkaa valmiita siihen, tulee kunnon Disney-plajaus. Mutta tänään ajattelin, että mä puhun vähän kaikesta randomista, mitä mä en ole maininnut muilla videoilla. Vähän sellaista, mitä Disneyland Pariisissa voi tehdä, mutta mitkä ei ole sopinut niin kuin näihin mun muiden videoiden aiheeseen. Joten eiköhän aloiteta. Disneyboundingin mä mainitsin jo, joten aloitetaan nyt vaikka siitä. Mä oon tehnyt Disneyboundingista ihan oman videon siitä, että kuinka mä pistän niin kuin mun Disneyboundit kasaan. Ja sit mä oon tehnyt myös viime reissulta Disneybound lookbookin, eli mä näytin teille vähän, että mitä kaikkea mä boundasin. Ja sellainen, kuten sanoin, on tulossa myös tältä reissulta, koska boundaan taas joka päivä. Mutta mä linkkaan ne tonne alas tietenkin, molemmat videot. Mut siis Disneybounding on sellaista, että niinku pukeutuu vähän niinku Disney-hahmo, mutta ei kuitenkaan liikaa, koska sä et saa esimerkiksi, jos sä oot yli 14, niin ei saa olla minkään sortin, niinku, ei saa cosplayata, tai silleen, koska jos sä meet sinne, niinku, näytät ihan vaikka Belleltä, niin Disney haluaa olla vastuussa siitä, että joku pikkulapsi luulee, että sä oot Belle, ja sit sä teetkin siellä jotain, mikä ei oikein Disney niinku brändii, tai silleen. Mut siis Disneybounding on hauskaa, ja mä oon tehnyt siitä jo pari videoa, joten käykää kattoo ne, niin ei käytetä tätä videoa siihen, että mä selitän koko videon, että mitä se on. Toinen juttu, mitä viimeksi mulla jäi vähän vähälle, mutta yritän nyt tällä reissulla tehdä enemmän, on pin trading, eli pinssien vaihto. Pin tradingiin suosittelen hommaamaan kaulanauhan, hommaat sen sitten ihan ennen reissua tai sitten itse reissun päältä. Mä ostan uuden, koska tää on aivan sikapitkä tää 25-vuotis kaulanauha. Mä en tajua, miksi ne on tehnyt tästä näin pitkän, mutta uusi on tulossa ostoon sitten heti ensimmäisenä tyyliin, kun päästään puistoon. Mutta tosiaan pin trading on sellaista, että sulla on Disney-pinssejä. Kyllä, ne on oltava ihan Disney-pinssejä. En suosittele ostamaan mistään eBaystä tai mistään, vaikka sieltä saa halvalla. Sieltä saa ihan muutamalla eurolla jotain 20 pinssiä, mutta ne on yleensä feikkejä. Ja ne ei saa, niitä ei saa käyttää pin tradingiin. Joten suosittelen ostaa pinssit, joita haluatte käyttää pin tradingiin suoraan puistosta. Vaikka niissä kuin paljon lukisi, niissä eBay-pinsseissä, ne on niinku pin trading official juttu, niin ne 90% niistä ei oo. Niinku, trust me. Tosiaan, kaikista halvin pinssipakkaus Disneyland Pariisissa on tällainen Nallepuff-pakkaus. Siinä tulee Nallepuff, Nasu, sit tulee Ihaa ja Tikru. Mulla on tässä nyt vaan pari, mä oon jo pakannut mun pinssit tonne laukkuun, koska tosiaan ostan uuden tän kaulanauhan, niin mä saan ne sit siihen. Mutta joo, tässä nyt oli pari, mitä mä säästin. Mulla on Nasu, joka oli mun eka pin trading ikinä, ja sitten täällä on mun Ihaa, koska mä tykkäsin Ihasta viime reissulla, kun mä tapasin sen, niin mä halusin muistoksi jonkun. Miten tää pin trading toimii, on sit se, että siis näiden työntekijöiden, eli castmembereiden kanssa voi vaihella pinssejä. Ja castmembereillä on sellainen sääntö, että heillä on se oma kaulanauha, se on yleensä musta, niin ne on ihan Disneyn pinssejä, eli ne ei ole sen niinku työntekijän omia pinssejä, joten niiden pitää vaihtaa se pinssi, jos joku niinku, asiakas käy kysymässä, että voiko se vaihtaa ton.
itse tein yleensä silleen, että jos mä olin vaikka maksamassa mun ostoksia tai jotain, niin sit jos mä näin, että cast memberilla oli sellainen kaularauha, missä oli pinssejä, niin mä kysyin, että hey, do you do pin trading? Can I see your pins? Ja sitten ne yleensä näyttää silleen, ne kääntää sen kaulanauhan silleen niin kuin näin päin, ja sitten ne näyttää tälleen pinssit. Yksi asia, mikä kuuluu pin trading -etikettiin, on se, että älä ikinä mene ottamaan sitä pinssiä sen kaulanauhasta, vaan näytä, että can I trade you for that? Ja sitten sit ne cast memberit ottaa itse sen pinssin pois, antaa sen sulle ja sä annat vaihdokkina oman pinssis. Pinssejä löytyy cast membereiden kaulanauheen lisäksi myös pinboardeilta, jotka on sellaisia tauluja, missä on erinäköisiä pinssejä. Ja ne ei ole ihan niin suosittuja tuolla Pariisissa, eikä koko pin trading ole niin suosittua kuin muualla tai niinku muissa Disney-puistoissa. Mut niitä tauluja mä näin ainakin pari kertaa viime reissun aikana. Ne tulee random kauppoihin. Yleensä ne on niissä niinku tyylifiguurikaupoissa tai tällaisissa. Ja yleensä sit kannattaa mennä vaan cast memberille, joka on lähimpänä silleen, että hei, I would like to trade off the pin board. Ja sit ne on silleen, että okei, ja mä viimeksi vaihoin yhden Oswald-pinssin, mutta se ei ole ihan mun lempari, niin mä kokeilen, jos mä saisin tän reissulle jotain parempaa. Mut joo, pin trading on tosi hauskaa, se saa keskusteluja aikaan cast membereiden kanssa. Ja suosittelen kokeilemaan, jos sellainen kiinnostaa. Mä en tiedä, miksi mä en ole tästä puhunut vielä, mutta siis se kaikista ikonisin asia Disneylandissa tietenkin on Auroran linna. Ja tonne linnaan pääsee itse asiassa sisälle. Siellä on sellainen kävelykiertue, mikäli mä en tiedä, miten mä selittäisin sen, mutta siellä on kaikki jotain maalauksia. Se ei ollut viimeksi auki, kun me käytiin, joten mä en ole itse edes nähnyt sitä sisältä. Joten mun on tosi vaikea selittää, että millainen se on, koska mulla ei minkään sortin niinku, tiettekö te, muistii siitä, koska mä en ole itse nähnyt sitä. Mutta sinne linnaan pääsee sisälle. Ja mä oon niin innoissani, että mä pääsen viimeinkin näkemään sen sieltä sisältä, koska oon kuullut, että se näyttää hienolle. Oon mä jotain kuvia ja videoitkin nähnyt, mutta niinku, mä en malta odottaa. Ja linnan alta löytyy sitten pahatar lohikäärmeenä. Se on mun mielestä tosi siisti. Sitä ei vissi ole niinku muissa Disney-puistoissa mitään sen tyyppistäkään. Mut siis siellä on linnan molemmin puolin on sisäänkäynnit, jotka toimii myös uloskäynteinä. Se on ainakin siellä, niinku, kun tullaan Main Streetiltä linnalle, niin se on siellä niinku, linnan vasemmalla puolella. Sen kyllä näkee aika helposti siitä. Mä en muista, missä se toinen oli, koska me käveltiin siitä vaan ulos ja jatkettiin matkaa. Mut sisäänkäynti on siellä linnan vasemmalla puolella. Disneylandilta löytyy myös tosi kätevä tavarasäilytys, johon voi viedä vaikka matkalaukut, jos on suoraan tullut sinne tai jos on lähdössä puistosta niin kuin kesken päivän suoraan lentokentälle tai johonkin. Se on ihan tosi kätevä. Hintoja mä en nyt oikein muista, mun on pakko myöntää, koska meillä kuuluu se tavarasäilytys meidän NL-passeihin, niin me ei tarvitse siitä maksaa mitään. Mutta sinne saa jättää laukkuja ja tälleen. Ja se on ollut ihan tosi kätevä. Me ollaan ainakin käytetty sillä, että kun on viimeisenä päivänä lähtenyt sit niinku suoraan kentälle Disneylandista, niin me ollaan käyty vaan viemässä niinku tavarat sinne, oltu puistossa se alkupäivä, niin sitten ei tarvii lähteä enää hotellilta hakemaan niitä tavaroita. Se on siinä niinku Disneyland-hotellin ja ihan Disneyland-puiston välissä se tavarasäilytys, se on ihan siinä niinku vieressä. Mut joo, se on ihan tosi kätevä, jos tarvii tavaroita säilyttää jossain. Esteettömyys on mun mielestä otettu aika hyvin myös huomioon Disneyland Pariisissa. Siellä pääsee pyörätuolilla aika moneen paikkaan. Se on vaan, että jos on jonkin sortin sellainen, ettei pysty liikkumaan hyvin tai tälleen, niin pitää olla joku avustaja mukana, joka sitten auttaa laitteisiin pääsyyn ja tällaisiin. Disneyland, nämä cast memberit ei saa nostaa ihmisiä. Joten se pitää ottaa huomioon, että jos on niinku sellainen tilanne, että on esimerkiksi pyörätuolissa, niin sä et voi lähteä yksin Disneyland Pariisiin, vaan sulla pitää olla sit joku, joka voi auttaa sut laitteisiin ja tällaisiin. Mä laitan linkin tonne alas kaikista niinku Disneyland Pariisin esteettömyysjutuista. Niillä on ihan siis kartat. Mä kävin kattoon niitä sivuja,
ne oli tosi hyvin mun mielestä tehty. Ja se oli vähän silleen, että jos sä oot esimerkiksi tyyliin sokee, niin sit sä voit klikata tästä ja sä näet niinku kaikki jutut, että mitä ne on tehnyt sen vuoksi, että sä voisit niinku, sulla on silti hyvä reissu ja tälleen. Ja sit jos sä oot pyörätuolissa, niin sit siellä on ihan niinku Disneyland, siihen Disneylandin karttaan piirretty niinku reitit, että mitä kannattaa kulkea, että ne on niinku kaikista helpoimmat mennä pyörätuolilla ja tälleen. Että niinku hyvin löytyy noita juttui. Disneyland Pariisista on myös mahdollista hankkia sellainen disability pass, eli jos ei oikeasti niinku siis... Mikä se on se sana suomeksi? Niinku disability, että jos sä et oikeasti niinku pysty vaikka seisomaan siinä laitejonossa, niin niillä on sellainen tietty varaussysteemi, että sä pystyt varaamaan ajan niinku vaikka hahmojonoon, tai sä pystyt... Tai silleen, että sä varaat niinku ajan ja sit sä menet siinä aikana tapaamaan jotain hahmoa. Silleen, että se on niinku varattu jo etukäteen, ettei sun tarvi oikeasti niinku odottaa siinä jonossa, jos sä et oikeasti niinku pysty. Mut siihen tarvii kaiken maailman niinku todisteet. Niillä on Disneyland Pariisin sivuilla näistäkin niinku juttua. Mut siis jos jotain nyt niinku kiinnostaa enemmän nämä esteettömyysjutut Disneyland Pariisista, niin mä tosiaan linkkaan tonne alas. Mutta ajattelin, että mainitsen tästä, koska mun mielestä ne on aika hyvin tehnyt sen, että siellä pystyy esteettömästi kulkemaan ja olemaan. Mutta joo, hei! Tää video oli tässä ja tää sarja oli tässä. Ja me nähdään ensi viikolla Disneyland Pariisi-juttujen parissa. Eipä mulla muuta. Moikka!